olemme Helsingissä. Täällä Mika Saukkonen ja Timo Jutila. SM-liiga jatkuu tänään illan ottelulla. Helsinki vastaan HIFK. Kunnan taklaukset on aina hienoa katsottavaa. Mutta näiden kavereiden täytyy tänään palata kontrolloitua peliä, jos voittoa haetaan. Vastustajalla on erittäin tasapainoinen hyökkäyskalusto. Jos nyt unohdetaan puolustuspeli taklausten toivossa, niin omassa päässä verkko soi herkästi. Kaikki on valmista. Numero 90. Maali ja peli on 1-0. Musiikkapuolen veto on todella petullinen torjua. Maalivahdi on lähes mahdotonta päätellä, minne kiekko menee ennen kuin on liian myöhäinen. Helsinki ei jää odottelemaan vasta hevulle heräämistä. Kaverit tietää, että nopea voittaa aina. Joten mitä sinä kuulin? Numero 90. Laukoo nopeasti. Maali ja se on 2-0. Ei nähnyt yhtään mitään, mitä meni sen oitte. Tuli hirveä veto. Peli kellossa ei vielä edes 5 minuuttia ja joukko on 2 maalin karkumatta. Nyt yrittää selvästi varmistaa voittovaihto. Tekee numero 90. Syöttäjä numero 18. Suora laukaus. Maali! 3-0. Se kiekko lähti kuin tykin suusta. En tosiaan haluaisi mennä sen eteen. Numero 18, Schneiderille. Numero 90. Numero 45. Matthew Schneider. Ja kova tykki. Lundell kurotti kiekkoon. Mies pannaan maihin. Numero 45, yhdellä yhtä vastaan. Mahtavaa! Lundell torjuu upeasti. Numero 17. Apu nopeasti. Lundell torjuu. Ylös ja läpi keskeltä. Ampuu kiekko. Kiprusov kääntää sen sivuun. Numero 18. Laukaisee. Lundell kurotti kiekkoon. Ja hän ottaa kiekon. Kaikki ovat valmiita aloitukseen. Aloitus menee Helsingille. Maali, peli on 4-0. Oho, näittekö miten nopeasti veto lähti. Tuollaiset kurit vaativat jo melkoisen hyvää silmän ja käden yhteistyötä. Schneiderille. Numero 90. Numero 30. Numero 23. Laukoo suoraan. Lundell onnistui torjunnassa. Keskeltä läpi. Tulittaa. Kiprusov estää maalin. Numero 30. Virittää laukauksen. Ampuu kohti maalia. Schneider hakee irtokiekon. Kultanen. Ampuu kovaa. Harkins. Luttinen. Numero 45. Kulmassa Luttinen. Harkins. Laukoo. Blokataan. Numero 45. Laukoo suoraan. Blokataan! Kultanen löytää. Hänet pistetään maihin. Lundell lyö länget kiinni. Vetäisee. Kiprusov kurotti kiekkoon. Numero 25. Nappaa kiekkoon. Kiprusov! Ja mahtava torjunta. Numero 69. Hän on hyökkäysalueella. Ja sieltä tullaan kiekon kanssa. Lundell oli edessä. Läpi keskeltä. Viivan yli hyökkäysalueelle. Maalin takana. Numero 45. Yhdellä yhtä vastaan. Suoraan syötöstä. Lundell saa jalat eteen. Mies pannaan maihin.
Numero 48. Harkins ampuu kiekon. Maalin ohi! Harkins. Numero 25. Alko ensimmäisenä viimeinen. Tykittää suoraan. Kiprusov torjuu. Luttinen. Ja uusi veto. Kiprusov kääntää sivu. Se oli siinä. Toinen joukko on vienyt peliä ja tauolle mennään 4-0 lukemassa. Ja toinen erä on juuri alkamaisillaan. Olemme valmiita aloitukseen. Aloitus menee Helsingille. Nyt tulee Matthew Snyder. Suora veto. Maali ja peli on jo 5-0. Maalivahti ei nähnyt yhtään mitään, mitä meni noitte. Tuli hirveä veto. Kaikki on valmista aloitukseen. Schneiderin tekee numero 90. Syöttäjä numero 23. Laukoo hurjalla voimalla. Schneider numero 18. Ylös ja läpi keskeltä. Laukoo suoraan. Ja sitten aloitukseen. Numero 30. Voittaa aloituksen. Laukoo suoraan. Numero 30. Saa kiekon haltuunsa. Lundell lyö jalat yhteen. Kahdella yhtä vastaan. Ampuu kiekon vasemmalta. Kiprusov estää maalin. Sivulta ohi. Timonen. Numero 69. Ampuu suoraan. Oi, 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 se osui tolppaan. Taklaus numero 13. Kiekossa. Ampuu kiekko. Hyvästä paikasta. Mies pannaan maihin. Runger. Hän purkaa sen rauhassa pois. Se on pitkä kiekko. Pelaajat ovat valmiita aloitukseen. Aloitus menee Helsingille. Schneider laukoo suoraan. Se kiekko lähti kuin tykin suusta ja tosiaan haluaisin mennä sen eteen. Numero 90. Numero 17. Syöttäjä numero 20. Numero 18. Hän on sinivivon paremmalla puolella. Numero 45. Edessä. Laukaisee saman tien. Numero 18. Hän menee maalin taakse. Taklaus. Numero 45. Numero 18. Yhdellä yhtä vastaan. Kuva, suora veto. Numero 75. Torjui hienosti hanskalla. Luttinen käy ottamassa kiekon. Hän kuljettaa kiekon vastustajan puolelle. Pirjetä. Numero 25. Kiprusov käänsi sen muualle. Numero 45. Hakee kiekon. Numero 75. Onnistui torjunnassa. Loisto torjunta. Torjuu taas. Kulmassa. Maalivahti torjuu senkin. Hän kuljettaa kiekon keskialueelle. Ja se viedään hyökkäysalueelle. Kiprusov torjui. Ja taas laukaus. Ja maalivahti torjuu. Numero 17 ottaa kiekon haltuun. Vetää suoraan. Numero 48. Ampuu kova. Kiprusov onnistui torjunnassa. Katso tuota. Numero 75. Kiekko torjutaan. Numero 45 hakee sen. Laukoo suoraan. Hän tekee maalin, se on kypärätemppu. Hän vetää semmoisella voimalla, että lähtee kuin tykin suusta. Ja kohta lähtee. Numero 60 voittaa aloituksen. Numero 50. Ampuu nopeasti. Numero 75. Onnistui torjunnassa. Mies
pannaan maihin. Numero 50. Numero 52. Mahtavaa! Tekee maalin. Sillä oli semmoinen maali, että tullaan varmasti näkemään illan koosteessa. Ja aloitus lähtee siitä. Aloitus menee Helsingille. Tekee numero 52. Syöttäjä numero 50. Vetäisee. Numero 77. Saa kiekon itselleen. Numero 90. Ja hän vie kiekon keskelle. Koko suoraan. Tekee maalin, hieno veto suoraan ylös. Tässä kaverit tiesivät vapaiden pelaajien arvon. Maalintekomahdollisuus paranee aina, kun päästään ylivoimaan hyökkäykseen. Nyt saatiin sellainen tilanne luottua, ja se käytettiin hyväksi. Schneider! Numero 30. Hieno liike. Lydman syöksyy irtokiekkoon. Hän kuljettaa keskelle. Ja siihen päättyi kakkoserä. Toisen joukkueen on tehtävä ihmeitä kolmannessa. Kolmas erä on juuri lähtemässä käyntiin. Peli on käytännössä jo pelattu. Jota parin pelata tosissaan loppuun asti, niin toinen joukkue muistaa sen ensi kerralla. Schneiderille. Numero 45. Lämäri. Numero 75. Saa jalan eteen. Ampuu kovaa. Numero 13. Hakee sen itselleen. Numero 28. Maali edessä. Numero 45. Laukoo suoraan. Hän ampuu ohi maali. Numero 8. Hän vie sen keskelle. Tulittaa. Edessä. Hän antoi kiekon pois. Numero 45. Yhdellä yhtä vastaan. Kulmassa. Kiertää maalin taakse. Suora lauko. Numero 75. Kääntää sivuun. Ampuu kiekon. Blokataan! Numero 13. Numero 45. Syöttää Schneiderille. Laukoo suoraan. Numero 90. Numero 17. Numero 17. On paitsiossa ja tuomari viheltää pelin poikki. Pelaajat asettuvat aloitukseen. Aloitus menee Helsingille. Laukoo lusikka puolelta. Hän tekee maalin. Siinä oli rystyssä voimaa takana. Vedellä oli rannelaukauksen vauhti ja tarkkuus. Komea maali. Kaikki on valmista. Schneiderille. Yhdellä yhtä vastaan. Kulmassa. Laukoo suoraan. Blokataan! Keskialueen yli. Ja se viedään hyökkäysalueelle. Yrittää maalia. Kiprusov estää maalin. Numero 69. Yhdellä yhtä vastaan. Numero 90. Laukoo nopeasti. Hän tekee maalin sen lirui sisään. Hän vetää semmosella voimalla, että lähtee kuin tykisuun. Kaikki ovat valmiita aloitukseen. Aloitus menee Helsingille, Schneiderille. Numero 50. Matka jäi tolppaan. Numero 18. Numero 90. Numero 17. Katso tuota! Numero 75. Ja huipputorjunta. Ampuu. Juuri ja juuri ohi. Uhta. Vanha tekee maalin. Upea maali. Pirjetä voittaa aloituksen. Hän on siniviivan paremmalla puolella. Vetää kova kudin. Kiprusov kurotti kiekkoon. Kahdella yhtä vastaan. Kulmassa suoraan syötöstä. Laukoo kovaa.
Kiprusov saa jalan eteen. Numero 60. Kikkailla maalin edessä, mutta tää kaveri antaa palaa täysin. Numero 60 voittaa aloituksen. Numero 60 maalin edessä. Numero 75 käänsi muualle. Ampuu kiekon. Maalin ohi! Numero 52, yhdellä yhtä vastaan. Numero 75, teki upean torjunnan. Mahtava torjunta. Ampuu kiekon. Lokataan! Kaaraa! Pitää kiekkoa! Numero 52, hieno liike! Siinä on todellista lahjakkuutta. Puolisia kiekkoja näkee harvemmin tällä tasolla. Se vaatii kylmiä hermoja. Olemme valmiita aloitukseen. Schneider! Hän kuljettaa sen keskelle. Hän kuljettaa. Tekee maalin. Siinä ei tainnut vaivaa kenttiä silmiä räpäyttämään. Kaveri pisti menemään todellisen pommin kohti maalia. Kaikki on valmista aloitukseen. Schneider! Tekee numero 23. Numero 30. Suora veto. Tekee maalia, se on hattu temppu. Siinä kaveri odottaa, kun maailma tekee liikkeen. Ja sit lähtee sellainen kuitenkin, että oksa pois. Ja sitten aloitukseen. Schneider! Kova laukaus. Hän on laukauksen tiellä. Numero 30. Ottaa. Numero 75. Ja uskomaton torjunta. Hänet jyrätään. Numero 9. Mahtavaa. Numero 75. Ja mahtava torjunta. Kultanen. Jyrätään jään pintaan. Hänet takataan. Numero 25. Pitää kiekkoa. Kova niitti. Numero 8. Kulmassa. Kiekon menetys. Numero 69. Hän ylittää sinivivan vastustajan alueelle. Laukoo suoraan. Laukoo taas. Hän pitää kiinni kiekosta. Pelaajat ovat valmiita aloitukseen. Numero 90. Ampuu kiekon. Maalin läheltä. Ja täällä on valmista. Helsinki voittaa ottelun ja pitää voittoputken katkeamattomana. Okay.